me aloitettiin tää siinä vaiheessa, kun mulla oli toinen liigakausi alkamassa. Itellä oli vähän se odotusarvo, ja niin varmasti oli monella muullakin, että nyt kun on se alkuhuuma ollut tuossa liigakartalla, että nyt pitäisi pystyä niinku pelaamaan varmemmin ja vahvemmin. Ja tietysti se oli sitten semmoinen asia, joka vähän niinku loi itselleen paineita. Halusin apua siihen myös, ettei oma pää räjähdä kesken kauden. Että se oli kuitenkin ensimmäisellä kaudella, tuli niitä semmoisia vaikeita hetkiä, ja sitten kun itse ei oikein pystynyt sulattaa tai käsittämään niitä niin omassa päässään, niin no siis niinkin yksinkertainen tilanne, että tuli semmoinen perusmoka, jonka seurauksena tuli niin maali vastustajalle. Sitten mentiin seuraavaan vaihtoon, ja siinäkin sitten ei tullut maalia omaan päähän, mutta kuitenkin tuli virhe, ja sitten se olikin se koko toinen ja kolmas erä, että ei saanut enää kerättyä ajatuksia kasaan, vaan koko ajan tuli se pelko siihen, että nyt ei enää mikään onnistu. Ja oikeastaan tuli se, että ei hyvä, että uskalsi mennä kentälle enää. Et mulle tämä oli tosi helppo tämä aloitus, että se niinku lähti saman tien rullaamaan siinä niinku hyvin, että ei ollut mitään sitä ahdistusta tai pelkoa puhua mistään. Ja ties vähän, että mistä halusi puhua, niin apu tuli siihen heti. Et kyllä se muuttui aika paljon siihen, että mulle tuli tosi paljon enemmän itseluottamusta. Uskaltaa yrittää, uskaltaa niinku mennä tilanteisiin. On paljon itse varmempi ja luottavaisempi siihen, että onnistuu siinä, mitä lähtee tekemään. Ja kaikki tämmöiset asiat niin on muokannut sitä, että se on kuitenkin, että niin pelaamisesta on tullut taas niin tosi paljon mielekkäämpää ja kivempää. Että sitä haluaa, niin enemmän haluaa näyttää ja tehdä asioita ennemmin kuin se, että me pelkää ja yrittää vaan päästä mahdollisimman vähällä. Mulla se oli silleen, että meillä oli kerran kuussa, nähtiin kasvotusten ja kerran kuussa puhuttiin puhelimessa etänä, että se oli joka toinen viikko, pidettiin näitä valmennustapaamisia. Se määrä on ollut tosi hyvä, että vaikkei kahdessa viikossa ei paljon tapahtuu, mutta pään sisällä ehtii kyllä sitäkin enemmän tapahtumaan, että pelejä on kuitenkin paljon ja niissä tapahtuu aina yhtä sun toista, että sitten joskus on hyviä aikoja, niin ei tietystikään hirveästi ole niin keskusteltavaa. Sitten pystyy siinä vaiheessa vahvistamaan niitä vanhoja puheita ja keskittyä sitten, että miten vielä parantaa sitä. Ja sitten tietysti jos oli niitä, että tuli niitä huonoja aikakausia noissa pelejen suhteen, niin sitten se oli tosi hyvä breikki siihen, että jos meni pari peliä putkeen vaikka huonosti ja sitten sai tämän keskustelun aikaiseksi siihen, niin sitten sinne kolmanteen peliin kun meni, niin sitä ei niinku yhtään miettinyt, että on mennyt vähän huonosti, vaan se pystyy ihan suoraan ajattelemaan sille, että se on niinku uusi startti ja uusi peli. No, mä oon tykännyt tosi paljon tästä yhteistyöstä. Et meillä on niinku ollut tosi hyvä yhteys, ja aina kun on apua tarvinnut ihan niinku missä tahansa asiassa, niin on sitä saanut. Ja mä en ole niinku pitänyt tätä silleen, että taisi niinku, et on valmentaja, joka keskustelee, vaan mä oon niinku enemmän pitänyt tätä sillä, että on ollut hyvä yhteys ja tuki ja turva jokaisessa asiassa, mitä on kauden aikana tapahtunut. Siis suosittelen ehdottomasti, että kannattaa ainakin kokeilla, koska se on ihan varma, että mitään et tule häviämään sillä, että kun tulet kokeilemaan. Tästä on oikeasti voi olla apua enemmän kuin kukaan uskoisikaan.